Sadamarket. Sensorit on BTV tässä. Se on perhonsor. Mä en halua kuulemassa. Sen 2001 H3 6. This is door closed and this is door open. It has door open. Mä tulin tehdä. Tuollaisen lossi 6 on seurannut, niin siinä on se isompi super alko. Missä? Näissä. Se on näyttä vähän tuolla. Joo. Kai tässäkin joku viinakaan. Joo. Onks missä sitä? Vähän. Mä tuun kohta. Lift number 2. Con service. 3 floors. Cabin. Sigma fixtures. 2 doors. And I have my new fidget spinner.